Olympiakomitean toimitusjohtaja Mikko Salonen myöntää suomalaisten onnistuneen Tokion olympialaisissa. Mira Potkonen ja Matti Mattsson toivat Suomelle pronssimitalit Tokiosta. Pistesijoja Suomi saavutti 6 kappaletta. Eetu Kallioinen oli skeetissä 4. Purjehduksen laser radialiin Tuula Tenkanen, kreikkalaisroomalaisen painin 97 kiloisten sarjan Arvi Savolainen ja seiväshypyn Vilma Murto olivat 5. Topi Raitanen oli 3000 metrin estejuoksussa ja Lassi Etelätalo keihäässä 8. Meni ennakko-odotuksia paremmin. Lähdimme sillä ajattelulla, että jokainen mitali vaatii todella ison onnistumisen ja venymisen. 2 upeaa venymistä tuli, saimme 2 pronssisijaa. Pistesijojen määrä kasvoi merkittävästi Riosta. Eteenpäin on menti. Työtä on sitten kohti Pariisia, Salonen summasi Tokion kisaurakkaa, suomalaisurheilijat antoivat runsaasti kehuja Olympiakomitean tekemälle työlle valmistautumisen suhteen. Tätä projektia on leimannut perusteellisuus ja huolellisuus lähtien jo ennen korona-aikaa. Jossakin on valmistauduttava ja totuttava, että miten kuumassa toimitaan. Sen jälkeen säätäminen, kun korona siirsi vuodella. Systemaattinen ja perusteellinen työ näkyy tässä, Salonen sanoo, Olympiakomitean tiivis työtahti saa jatkoa, sillä jo parin viikon päästä Tokiossa alkavat paralympialaiset. Pekingin talviolympialaiset ovat vuorossa ensi vuonna ja sinne on aikaa noin 5.5 vuotta. Vaikka tuntuu siltä, että kaikki katseet on ollut Tokiossa, niin Peking-valmisteluja on tehty jo pitkään. Sinne liittyy tällä hetkellä tietysti samanlaisia tuntemattomia muuttujia, Salonen toteaa.